yksi semmoinen asia, mikä on ollut mun sydämellä jo pitkään, vuosien ajan, kun me ollaan saatu Suomessa, meillä on ollut etuoikeus Suomessa palvella, on ollut se, että Suomesta puuttuu semmoista tietynlaista kiivautta ja paloa Jumalan puoleen. Joskus me ollaan semmoinen miettivä, pohtiva kansa, että me prosessoidaan joskus ei ainoastaan tunteja tai päiviä, mutta jopa viikkoja, kuukausia, jopa vuosia. Toiset prosessoi mielessään asioita jopa vuosikymmeniä. Mä haluan näyttää sulle Jumalan sanasta, että taivaallinen luonne, taivaallinen ominaisuus on itse asiassa se, että meillä on semmoinen sydämen kiivaus ja palo Herran puoleen, joka ei itse asiassa ole. Kysymys ei ole tunteellisuudesta, vaan aidosta sydämen palosta ja kiivaudesta. Halleluja. Ja aina ei tarvitse korottaa ääntä. Mutta joskus täytyy. Joten jos sä olet pelkästään puhunut huutamalla viimeisen viikon aikana, niin pistä vähän volumea alas. Mutta jos et ole moniin kuukausiin kohottanut ääntään kertakaan, niin nyt on ehkä aika astua siihen, että voit myös puhua koko sydämellä. Mutta Johanneksen evankeliumin 2. luvussa, löysittekö Johanneksen evankeliumin 2. luvun? Kuinka moni löysi? Kuinka moni vielä etsi? Ja 13, Johannes 2.13. Ja juutalaisten pääsiäinen oli lähellä, ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Niin hän tapasi pyhäkössä ne, jotka myivät härkiä ja lampaita ja kyyhkysiä ja rahanvaihtajat istumassa. Ja hän teki nuorista ruoskan ja ajoi ulos pyhäköstä heidät kaikki lampaineen ja härkineen ja kaasi vaihtajain rahat maahan ja työnsi heidän pöytänsä kumoon. Mä muistan vuosia sitten, myös Suomessa oli semmoisia rannekkeita, joissa luki, että what would Jesus do? Mua vaan kiinnostaa, kuinka monella oli semmoinen ranneke? VVJD. Luki siinä, että mitä se Jeesus tekisi. Tiedätkö, me voidaan mennä Raamattuun nähdä, että mitä hän teki. Ja kun me nähdään, mitä hän teki, niin me tiedetään, mitä hän tekee. Tai mitä hän tekisi. Mutta usein, kun me puhuttiin siitä, mitä Jeesus tekisi, niin nämä jakeet ehkä tuli ensimmäisenä mieleen. Lähdetään heittelemään pöytiä ylösalaisia rahavaihtajien rahat maahan ja pöydät kumoon. Ja hän sanoi kyyhkysten myyjille, viekää nämä pois täältä, älkää tehkö minun isäni huonetta markkinahuoneeksi. Silloin hänen opetuslapsensa muistivat, että on kirjoitettu, kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Eli se, mitä siellä oli tapahtunut siellä Herran huoneessa, että sen sijaan, että ihmiset pystyisivät vapaasti tulemaan, rukoilemaan, palvelemaan, niin oli luotu kaikenlaisia esteitä. Ja sitten, että pystyttiin hankkimaan se temppelikolikko, joka vaadittiin sitä vasten, että pystyttiin maksamaan se maksu, mikä kuului maksaa. Niin siellä oli rahanvaihtajia, jotka sitten rahasti ihmisiltä siitä, että heillä oli pääsy tehdä se, mitä Jumala oli kutsunut heidät tekemään. Ikään kuin laitettiin esteitä sille, että ihmiset saisi vapaasti tulla. Tiedätkö, meidän pitää päästä vapaasti tulemaan Jumalan läsnäoloon. Meidän pitää päästä vapaasti ylistämään Herraa. Meillä voi olla vapaasti paikka, mihin me voidaan tulla ja ylistää ja rukoilla yhdessä. Ja koko sydämestä palvella Herraa, voitko sanoa siihen amen? Ja se, mihin mä haluan, että kiinnität huomioon näissä jakeissa oli se, että Jeesus ei katsonut sivusta, että no voi että, onpa harmi ja sitten lähtenyt kämpille. Vaan Jeesus, kun hän näki sen, niin kiivaus nousi hänen sydämessään. Hän meni ja teki sille asialle jotain. Jeesus ei vaan tehnyt kommenttia ja sanonut Pietarille, että taas ne tekee jotain järjetöntä tuolla. Vaan hän otti ja hän alkoi kääntämään niitä pöytiä ylös, kumosi pöydät ja hän kohotti äänensä. Ja Raamattu sanoo, että opetuslapset muistivat, että on kirjoitettu kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Kuinka moni ymmärtää, että Jeesus on meidän kaikista arvokkain ja paras esimerkki? Jeesus tuli maan päälle näyttämään meille, kuka Jumala on. Kun me nähdään hänet, me nähdään, että tässä on Jumala, myötätuntoinen. Hän toi armon ja totuuden, mutta tiedätkö, hän oli myös kiivas. Ja mä haluan herätellä jotain sinussa, myös sinussa siellä kotona, joka on liittynyt tähän tilaisuuteen tänään. Iästä, sukupuolesta riippumatta, ammattitaustasta riippumatta, että meillä tulisi olla semmoinen palo meidän sydämessä. Meillä on kaikki eri persoonallisuus. Kuinka moni on iloinen siitä, että meillä on kaikki samanlaisia? Jokaisella on vähän erilainen hymy, vähän erilainen
ihon sävy. Suomestakin löytyy monia sävyjä. Meillä on erilaiset hiukset, eri väriset hiukset, silmät on erilaiset, sormenjäljet on erilaiset. Mutta tiedätkö, jotain sellaista, mikä on taivaallista, mitä mä kaipaan ja mitä mä oon kaivannut nähdä Suomessa, kun mä oon täällä kiertänyt, on se, että semmoinen palo saa syttyä ihmisten sydämessä, että he ei ole välinpitämättömiä eikä penseitä, vaan semmoinen halu nähdä se, että kerta kaikkiaan mä haluan nähdä sen, mitä Jumalalla meidän maalle on. Amen. Tiedätkö, että kenenkään ei tulisi olla niin innoissaan sun elämästä kuin sinä itse. Monet ihmiset on ajautunut semmoiseen välinpitämättömyyteen, toivottomuuteen, penseyteen, myös oman elämänsä suhteen. Että ihan sama mitä tapahtuu. Lääkäri antaa diagnoosi. Ai jaa. Jotain tapahtuu. Voi että. Mutta ei tule semmoista vastausta sydämestä, missä syntyisi semmoinen sydämen palo, joka kääntyy Jumalan puoleen ja sanoo, Herra, mä tarvitsen sun apua tässä. Ja tiedätkö, suomalaisuudessa on monia ihan loistavia luonteen piirteitä. Meillä on semmoista periksi antamattomuutta, semmoista sydämen aitoa kaipaa. Me ei haluta mitään feikkiä, me halutaan aitoa. Me halutaan sitä, mikä on todellista. Mutta tämä on semmoinen luonteenpiirre, missä me tarvitaan voittoa, missä me tarvitaan hyviä esimerkkejä. Että semmoinen samanlainen palo, mikä Jeesuksen silmissä oli, kun hän puhdisti sen temppelin, voi olla jokaisen uskovan sydämessä, että me halutaan nähdä se, mitä Herralla meille on. Halleluja! Joku voi auttaa mua innostumalla vähän sen tänä iltana tässä huoneessa. Joku jo roikkuu siellä kattokruunusta kotona innoissaan, kun ne on palavia Herran puoleen siellä Itä-Suomessa. Joku innostuu, kävelee olohuonetta ympäri ja työssä se juuri on. Näin sen pitää mennä. Sano halleluja. Jeesus oli intohimoinen, palava sydäminen. Hän oli intohimo Jumalan huoneen puolesta. Hän halusi nähdä, että ihmiset saa tulla vapaasti ja ylistää Jumalaa, rukoilla, tulla Jumalan läsnäoloon. Jeesus ei ollut saamaton, penseä eikä välinpitämätön. Voitko sanoa amen? Hebrealaiskirjan 1. luvussa jakeessa 9 sanotaan, että hän rakasti vanhurskautta ja vihasi vääryyttä. Monesti me lainataan, että kyllä hän rakasti vanhurskautta, mutta hän myös vihasi vääryyttä. Ja se ei tarkoita sitä, että me puhutaan alaspäin ihmisille tai ollaan ylpeitä tai koppavia, mutta meillä on semmoinen intohimopalo sen puolesta, mikä on oikeeta. Ja me ei hyväksytä ensinnäkin meidän omassa elämässä kaikenlaista vääryyttä, välinpitämättömyyttä, penseyttä, kaikkea semmoista, mikä on saastaisuutta, maailmallisuutta, epäuskoa, epäilyksiä. Me halutaan nähdä se, mikä on aitoa. Oh, halleluja! Ja Jeesuksesta puhuttiin, että hän oli todellakin mies, joka rakasti vanhurskautta ja vihasi vääryyttä. Amen. Ja tiedätkö, jos sun elämän tyyli on semmoinen maailmallinen, jos sun elämässä on tottelemattomuutta, kaikenlaista sitä, mikä tulee tästä maailmasta, niin se avaa oven ja johtaa semmoiseen välinpitämättömään elämäntapaan, että ihmiset on niitä ei kiinnosta. Ja tiedätkö, tietyllä lailla meillä on myös sellainen informaatiotulva tässä ajassa, kun sä avaat sosiaalisen median tai uutiset. Ja tietysti TV7 tulee myös hyviä uutisia, se on hyvä asia. Mutta usein kun sä avaat uutiset, niin pelkästään huonoja uutisia. Niin ja sitten jos sä katselet varsinkin paljon televisiota ja muuta, niin siellä tippuu ruumiita. Nykyään perhesarjoissakin 3 kuolee puolen tunnin aikana. Te ette katso televisiota, mikä on hyvä asia. Kun kukaan ei edes hymyilyt tähän. Mutta oikeasti meistä voi tulla, me voidaan muuttua, että meitä ei enää kiinnosta se, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Mä tutkin viimeisten parin viikon aikana, mä oon katsonut nuorten mielenterveystilastoja. Vuoden 2020 jälkeen, niin tiedätkö, ne on todella mennyt huolestuttavaan suuntaan, erityisesti nuorilla naisilla, tytöillä, mutta myös nuorilla miehillä. Niin tiedätkö, meille tulee semmoinen halu, että hei, meidän pitää löytää ratkaisu tähän tilanteeseen. Tämä ei ole ok. Nämä on meidän nuoria meidän maassa. Että nyt riittää. Että jotain tapahtui COVID-aikana ja se ei hiljentynyt sen jälkeen, vaan se vain jatko semmoista syöksykierrettä. Niin, että meidän nuoret on suurissa mielenterveyshaasteissa. Mutta tiedätkö, meillä on vastaus. Jeesuksen nimessä on vastaus. Jumalan pyhän hengen voimassa on vastaus. Evankeliumissa on vastaus, joka muuttaa ihmissydämen.
Kukaan muu, mikään muu ei voi muuttaa sydäntä muuta kuin Jeesuksen Kristuksen evankeliumi. Kun ihmiset kääntyy elävän Jumalan puoleen, kääntää selkänsä maailmalle, uskoo, että se hinta on maksettu roomalaisella ristillä 2000 vuotta sitten. Hänet vietiin sinne häpeän paikalle, että me saataisiin elämää. Hän vuodatti verensä meidän tähden. Häntä piestiin, hänen partansa revittiin, orjan tappura kruunu, kädet, jalat läväistiin. Meidän tähden, että meillä voisi olla elämä. Hän antoi henkensä, jotta me voitaisiin saada elämää. Hän tuli taivaasta, Jumala itse, maksamaan hinnan, mitä me ei pystytty maksamaan. Ja nämä on ne hyvät uutiset, että jokainen, joka uskoo, jokainen, joka huutaa avuksi, Herran nimeä pelastuu. Että tie on avoin, hänen nimensä on Jeesus, ei ole toista tietä. Ei ole toista tietä Isän luo. Hän on tie, hän on totuus, hän on elämä. Voitko sanoa siihen amen? Mutta kun me luetaan näitä tilastoja, niin me voidaan olla välinpitämättömiä penseitä. Me ajatellaan, että ei tästä mitään tule. Peli on jo menetetty. Mutta tiedätkö, kun sulla on sellainen jumalallinen kiivaus, intohimo, palo, niin kun mä katson tässä ihmisten kasvoja, tässä huoneessa, mä tiedän, että sä jaat sen saman sydämen siellä kotona, niin sä haluat nähdä muutoksen meidän maassa. Herra, tee musta tämän maan valkeus ja suola, että Herra, sä voit mun kautta tuoda vastauksen siihen. Tiedätkö, sellainen rukous, joka rukoilee, että Herra siunaa niitä siellä, niin se ei ole kovin arvokas rukous. Tiedätkö, mitä rukous saa aikaan? Tiedätkö, mistä syystä Jeesus sanoi, että rukoilkaa työmiehiä pelloille? Tiedätkö, miksi Jeesus sanoi sen? Koska kun sä rupeat rukoilemaan työmiehiä pelloille, niin susta tulee työmies pelloille. Kun sä polvistut aidosti koko sun sydämestä elävän Jumala eteen, elon Herra Jeesuksen eteen, sä sanot, Herra, mä rukoilen tämän sadonkorjun puolesta. Herra, ihmiset on menossa kadotukseen. Niin tiedätkö, mitä tapahtuu sun sydämessä? Susta tulee työmies pelloilla. Sä nouset siitä rukouksesta. No niin, lähdetään tekemään jotain. Amen. Että Herra kutsuu meitä. Ei olemaan pessimistisiä. Ei vähättelemään sitä. No mitä mun elämällä on merkitystä? Vaan kun sä nöyrästi otat sen kutsun vastaan. Tiedätkö, että Jumala käyttää tavallisia ihmisiä niin kuin sinä ja minä. Tavallisia ihmisiä, joilla on jano, joilla on palo Jumalan puolelle. Voitko sanoa amen? Tämä alkaa lämmätä. Tiedätkö, että Jeesus oli intohimoinen. Hän oli täynnä kiivautta. Ja sitten jos ajattelet, ketä Jumala kutsui Raamatussa. Jos sä ajattelet opetuslapsia, olisitko sinä valinnut ne opetuslapset? Sen pohjalta, mitä tiedät Pietarista, olisitko sinä valinnut Pietarin? Jaakob ja Johannes, heitä kutsuttiin ukkosen jylinän pojiksi. Jeesus ajatteli, otetaan joku semmoinen rauhallinen, joku semmoinen vähän niin kuin intellektuelli, miettivä kaveri. Otetaan se tähän tiimiin. Ei, Jeesus, ukkosen jylinän pojat. Tänne tiimiin. Eikö se kerro meille jotain siitä? Ja huomaa, mä en puhu nyt sun persoonallisuudesta. Mä puhun siitä sun sydämen halusta, että mä haluan herätellä sussa jotain sellaista, mikä saa uskon tulemaan eläväksi sun elämässä. Että sä tiedät, että sulla on suuri Jumala. Jotkut suomalaiset, me usein täällä Suomessa, me painetaan ne asiat niin syvälle sinne sisimpään. Ehkä meillä on sanottu jo pienestä pojasta tytöstä asti, että sitten näytä mitään tunteita. Ja mä huomasin sen Pohjois-Suomessa olevan totta, varsinkin. Yhdessä kokouksessa mä tein kaikkeni, että mä saisin edes jonkinlaisen reaktion. Mitään ei tapahtunut. Mutta siinäkin tilaisuudessa joku tuli sen kokouksen jälkeen sanomaan, että kiitos tästä sanomasta. Se muutti minun elämäni. Mä en sanonut sitä ääneen. Mä mietin mielessäni, että jos olisit kertonut kasvoillesi tästä sydämen muutoksesta, niin sanoman aikana se olisi auttanut minua henkilökohtaisesti. Mutta ajattele, Pietari, aika äkkipikainen kaveri. Voisi sanoa, että räiskyvä persoonallisuus. Mutta Jeesus, tuu mukaan. Ukkosen jylinän pojat, Jaakob ja Johannes, tulkaa mukaan. Jos sä katsot henkilöitä niin kuin Nehemia. Nehemia on yksi mun vanhan testamentin suosikkihenkilöistä. Intensiivinen kaveri. Rukoili palavasti ja sitten lähti toteuttamaan sitä tehtävää, mikä Jumalalla hänelle oli hänen aikanaan. Mutta kun sä luet Nehemiasta, niin sä et voi sanoa,
Että olipa rauhallinen kaveri. Tosi semmoinen tyyni. Semmoinen niinku, rauhallinen niinku, kevättuuli. Nehemia kävi ihmisten päälle. Joskus tarttui ihmisiä hiuksista kiinni. Laittoi papit takaisin temppeliin ja sanoi, mistä te olette täällä? Nyt on aika tuoda eri asioita, mitä Nehemia teki. Mutta minkä takia mä tuon sulle näitä esimerkkejä siitä syystä, että me nähtäisiin jotain sellaista, mikä on taivaallista. Ja mä en tarkoita nyt tunteilua tai tunnekuohua tai tunteissa elämistä, vaan sellaista sydämen paloa, joka myös näkyy. Yksikään nuori nainen, joka on sinkku, ei halua sellaista miestä, joka ei millään lailla ilmaise omaa rakkauttaan. Et vaikka onkin suomalainen mies ja rehti ja hyvä, mutta kyllä jonkinlainen ilmaisu täytyy olla. Jonkinlainen ilmaisu, että se nuori nainen kokee olevansa haluttu. Jotain responssia pitää tulla sieltä. Pientä ilmettä edes sieltä täytyy tulla. Jotain ilmaisua, eikö niin? Me ollaan jotenkin ajateltu niin, että kaikenlainen, me ollaan niin kuin nimetty mikä tahansa ilmaisu, niin kuin se on sitä tunteilua. Aitoa. Mutta usein näitä käytetään vain merkkeinä ikään kuin itse asiassa vain lihallisuuteen, missä ihmiset on vain itsekkäitä ja jää vaan omiin oloihinsa. Ensimmäisessä Samuelin kirjassa Hanna rukoili intohimoisesti, koska hän halusi poikalapsen. Hän sanoi, Herra, mä omistan tämän lapsen sinulle, jos sä annat mulle pojan. Kun sä kuulet Hannan rukouksen, kyyneleet virtas hänen kasvoiltaan ja hän palavasti rukoili niin, että pappi ajatteli, että tuon täytyy olla humalassa. Mä annan sulle näitä esimerkkejä siitä syystä, että mä haluan herätellä sussa jotain sellaista, että me saataisiin nähdä tämän sukupolven keskellä sitä, että meillä on ihmisiä, jotka tietää, kuka heidän Jumalansa on. Ja he on itse asiassa palavia, rakastaa sitä, mikä on oikein, vihaa vääryyttä ja haluaa nähdä Jumalan suunnitelmien tapahtuvan Suomessa. Voitko sanoa siihen amen? Ajattele Daavid, Jumalan mielenmukainen kuningas. Hän tanssi niin radikaalisti, kun Jumalan arkki tuotiin, joka kuvaa Jumalan läsnäoloa. Jumalan läsnäolo oli siellä arkissa, se tuotiin Herran kaupunkiin. Ja Daavid tanssi sillä lailla, että näytti siltä, että hän unohti täysin arvokkuutensa. Niin, että hänen oma vaimonsakin halveksui kuningasta. Mitä sä oikein olet tehnyt tänään? Mistä syystä? Koska Daavid ymmärsi, mitä oli tapahtumassa. Jumalan kirkkaus ja kunnia tuli Herran kaupunki ja hän iloitsi ja hän näytti sen myös koko sydämellä. Siinä tilanteessa hän ei ollut kuningas, vaan hän oli palvelija, joka ylisti kuningasten kuningasta. Halleluja! Mä rukoilen, että semmoinen uskon palo syttyy sun sydämessä, että ne asiat, mihin Herra on sut kutsunut, niin sä otat niistä kiinni ja menet eteenpäin Jumalan voimassa voimallisesti. Halleluja! Ja mä tiedän, joku katsoo sillä kotona ja ajattelee, että onpas se kaveri innoissaan siellä. Mutta mä voisin siihen sanoa, että jonkun täytyy olla. Raamattukin puhuu tasauksesta. Jos on niin liikaa näin, niin sitten jonkun pitää vähän niin laittaa sitä oikeaan linjaan. Jos sä ajattelet Paavalia ennen hänen uskoon tuloa ja myös sen jälkeen, Paavali oli hyvin kiivas mies. Et voi väittää, että Paavali oli penseä. Hän kuvitteli olevansa oikeassa, vaikka oli vääränlainen näky hänen elämässä alussa. Mutta sitten kun hän sai sen oikean näyn, hän sai sen taivaallisen näyn, mistä hän puhuu apostolien tekojen 26. luvussa. Hän puhuu taivaallisesta näystä, niin tiedätkö, hän teki sitä koko sydämellään. Mitä jos tässä huoneessa? Mitä jos joku tänään katsoo kotona? Jumala on antanut sulle valtavan taivaallisen näyn. Tänään sellainen kipinä voi syttyä. Ja sä tiedät, että hän, joka sut on kutsunut, ei koskaan jätä eikä koskaan hylkää sua. Ja sä voit mennä eteenpäin Jumalan voimassa. Sillä samalla palolla, sama liekki sun silmissä kuin Jeesus, kun hän meni puhdistamaan sen temppelin. Ja sä voit mennä julistaa evankeliumia ja täyttää sen kutsun, mikä Herralla sulla on. Tai sit sä voit jäädä sohvalle naputtelemaan sun sormilla sitä sohvatyynyä. Halleluja. Tiituksen kirjan 2. luvussa jakeessa 14 puhutaan, että meidän tulee ahkeroida hyviä tekoja.
Galatalaiskirja 5:6 puhuu rakkauden kautta vaikuttavasta uskosta. Tiedätkö, kun me ollaan saatu vastaanottaa Jumalan rakkaus, niin me vastavuoroisesti, me rakastetaan Jumalaa, me halutaan rakastaa muita. Tiedätkö, rakkaus aina saa jotain aikaa. Amen. Rakkaus saa jotain aikaa. Se itse asiassa aktivoi meidän uskon. Ja mä haluan herätellä sussa tänä iltana jotain sellaista, että kaikenlainen välinpitämättömyys, kaikenlainen penseys, suomalainen sana saamattomuus, joka voi tulla siinä kyytipoikana, niin nekin saa kyytiä. Voitko sanoa amen? Mitä on saamattomuus tai penseys? Se on itse tyytyväisyys, johon liittyy erityisesti tietämättömyys todellisista vaaroista tai puutteista. Monet ihmiset on ikään kuin tietämättömiä edes siitä. Ne on vaan penseitä. Ne on jäänyt jonkinlaiseen tilaan eikä edes tiedä, että mikä heidän todellinen tilansa on. Välinpitämättömyys tarkoittaa sisäisen pakottavan halun puuttumista suuntaan tai toiseen. Eli mikään ei niinku liikuta. Ei liikuta. Sä kuulet tilastoja, mitä nuorilla on menossa, mitä nuorilla tytöillä Suomessa on menossa, minkälaisia mielenterveys on. Sä oot, aijaa, se ei liikuta sua millään lailla. Tiedätkö, Jumala ei kutsunut meitä tätä aikaa varten, Suomeen, näitä päiviä varten, olemaan, näkemään näitä olosuhteita, missä me eletään, niin että ne ei liikuttaisi meitä. Ja joku voi jo nostella käsiä ylös olohuoneessa. No mitä Tomi mä sitten teen? Tiedätkö, se lähtee siitä, että sulla tulee syttyy sellainen jano, kaipaus Jumalan puoleen, missä sä sanot, että Herra, kosketa mua sillä taivaallisella kosketuksella, millä kosketit Paavalia apostoleen tekoja 9. luvussa. Että mä saan semmoisen taivaallisen latauksen, että mä saan semmoisen labrosikialamandre, letidiessa talama, että mun elämä ei enää koskaan palaa ennalleen niin, että musta voi tulla vastaus. Jollekin teistä teillä palaa sun sydämessä. Sä haluat auttaa ihmisiä, mutta sä tarvitset siihen voiman. Apostoli on 1 ja 8. Kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman. Luukas 24:49. Odottakaa Uudellamaalla, kunnes teidät puetaan voimalla korkeudesta. Älä lähde ennen kuin sä oot saanut voiman korkeudesta. Jumalan mies T.L. Osborne vuosia sitten, hän on mennyt palkkioonsa ikuisuuteen, mutta hän meni Intiaan lähetysmatkalle. Mitään ei tapahtunut. Hänellä oli Raamattu ja sitten oli toinen uskonto, jolla oli oma kirjansa. Molemmat laittoi kirjat pöydälle, kirjat näytti samalta. Hän tuli niin pettyneenä takaisin Yhdysvaltoihin, mutta sitten tiedätkö, hän kohtasi Jeesuksen. Jumala kosketti häntä. Ja kun hän palasi takaisin Intiaan, hän palasi takaisin Jumalan voiman kanssa. Ja tiedätkö, kaikki muuttui. Ihmisiä alkoi tulla uskoon. Ihmiset alkoi pelastua. Jumalan voima kosketti ihmisiä. Se on se, mitä me tarvitaan meidän elämässä. Mutta se usein lähtee liikkeelle siitä, että sellainen jano ja nälkä saa syntyä sun sydämessä. Että mä en halua olla välinpitämään. Mä en halua olla pensä. Mä en halua olla saamaton. Herra, sulla on suuria suunnitelmia. Sä rakastat, tiedätkö, Jumala rakastaa Suomea ja suomalaisia. Jotkut on semmoisia tuomion profeettoja, että 80-luvulta asti on se, että nyt tulee maailmanloppu. Ja tiedätkö, se on totta, että maailmanloppukin on tulossa. Mutta mä uskon, että meillä on aika ikkuna tavoittaa ihmiset, jotka on nyt elossa. Koska Jumala rakastaa ihmisiä ja jokaisella suomalaisella oikeus kokea Jumalan voima ja Jumalan rakkaus ja kuulla hyvät uutiset. Ja se on Jumalan hyvyys, joka vetää ihmisiä parannukseen. Sano halleluja. Kiitos Herralle. Halleluja. Sano halleluja. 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 Mutta mä uskon, että nyt on aika herätä. Herätä välinpitämättä. Meillä kaikilla voi olla syitä, mistä syystä me ollaan siinä tilassa. Tomi, mua on kohdeltu näin. Mä olin seurakunnassa ja siellä mua kohdeltiin näin. Mä olin mukana tässä ja tässä työssä ja sitten se johtaja lankesi. Mä olin mukana tässä ja tässä ja tämä tapahtui. Kaikki meni näin. Kaikki meni hyvin, sitten mun puoliso lähti. Mä ymmärrän, sä oot voinut mennä tilanteiden läpi. Mutta tiedätkö, jos sussa henki vielä pihisee, niin Jumala ei ole vielä valmis sun kanssa. Nyt on uusi aika, nyt on uusi päivä. Anna sen palon syttyä sun sydämestä tänä iltana. Kerta kaikkia. Vihollinen on voinut yrittää parhaansa, mutta hän ei saanut sua pois päiviltä.
Sä oot vielä tänään, sä hengität ja sä oot elossa. Ja nyt on nyt on uusi aika, uusi päivä nähdä suuria asioita Suomessa. Niin kuin tuossa takana näkyy Raamatun paikkaa, että kaikki mitä te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneen, niin se on teille tuleva. Siinä puhutaan anomisesta. Mitä se tarkoittaa, kun me anotaan? Se puhuu halusta, palosta, intohimosta ja kiinnostuksesta. Eli se rakkaus, johon me vastataan, kun Jumala on ensin rakastanut meitä. Me rakastetaan häntä, me rakastetaan ihmisiä. Se saa aikaan sen, että jotain syttyy sun sisällä. Herra. Suomessa on 308 kuntaa. Herra voi puhua sulle jostakin niistä. Mä sanoin, Herra voi puhua sulle jostakin niistä. Jos oot kotona ja sä haluat kosketuksen Jumalalta, meillä on Pyhän Hengen täyteisiä ihmisiä valmiina vastaamaan puheluun. Ihmisiä, jotka on aidosti kohdannut Jumalan. Ne ei ole robotteja, jotka vastaa. Se ei ole tekoäly, joka vastaa. Vaan aito ihminen, jolla on Jumalan kosketus elämässä. Jonka Jeesus on muuttanut. Joka voi sopia sun kanssa, rukoilla sun kanssa, kun sä soitat. Ja me halutaan olla sun kanssa sopimuksessa tänään, että todella muutos saa tapahtua. Voitko sanoa siihen aamen? Halleluja. Ilmestyskirjassa Jeesus puhuu seurakunnalle ja sanoo, ahkeroitse siis ja tee parannus. Jos sun pitää nähdä muutoksia sun elämässä, niin on nopea tekemään muutoksia. Voidaanko olla rehellisiä? Olla nopeita tekemään muutoksia. Tiedätkö, Jumala ei odota ja niin kuin odota tilaisuutta rangaistakseen sinua. Jumala on hyvä Jumala. Ja kun me käännytään koko sydämestä hänen puoleen, niin hän vastaa meille. Voitko sanoa siihen aamen? Jos sä huomaat, että sä oot tänään semmoisessa tilassa ehkä maailmallisuuden tähden, päätösten tähden, mitä sä oot sun elämässä tehnyt, ja sä oot huomaat, että Tomi, mä oon tilanteessa, missä musta on itse asiassa tullut välinpitämätön, niin ota tämä tilaisuus nopeasti, tee parannus. Niin kuin Jeesus sanoi seurakunnalle ilmestyskirjassa, ahkeroitse ja tee parannus. Jätä ne asiat, jotka on toissijaisia sivu. Ja tiedätkö, sä tulet olemaan iloinen, että sä teit niin, koska yhtenä päivänä me tullaan seisomaan kuningasten kuninkaan edessä ja annetaan tili siitä, mitä Herra on meille uskonut. Me halutaan seistä meidän kuninkaan edessä yhtenä päivänä ja koittaa selitellä sitä, että miksi me istuttiin vaan syrjässä, kun Suomessa oli niin monia haasteita ja tilanteita käynnissä. Kukaan meistä ei voi kantaa koko maailmaa meidän harteilla. Meidän harteat ei ole riittävän leveitä siihen. Mutta tiedätkö, me voidaan jokainen tehdä meidän oma tehtävämme. Ja tiedätkö, kun sä teet sen, mitä Jumala on kutsunut sut tekemään, mä teen sen. Ja tiedätkö, siihen on armo, mihin Jumala on meidät kutsunut. Matteus 11 itse asiassa sanoo, hänen taakkansa ei ole raskas kantaa. Hänen kuormansa on keveä. Eli me ei olla täällä sillä asenteella, että tämä on niin vaikeaa tämä palvelutyö. Mä voin ihan rehellisesti sanoa, että mä oon ollut herätyksessä 25 vuotta, yli 15 vuotta kokoaikaisessa hengellisessä työssä Suomessa. Ja jokainen vuosi on ollut parempi ja hymyilen enemmän tänä vuonna kuin viime vuonna. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö joskus olisi haasteita. Joku kirjoitti Facebookiin, että aina te vaan ilosta puhutte, niin kuin ette tiedä mitään tavallisesta elämästä. Sulla ei ole mitään käsitystä edes siitä, mitä me tiedetään tai mitä me ei tiedetä. Mutta kuinka moni tietää sen, että se ei niinku auta, jos me ruvetaan valittamaan. Jeesus sanoi, että murehtimella sä et pysty lisäämään yhtäkään päivää sun elämään. Kuinka moni on yrittänyt murehtimella lisätä, mutta ei onnistu. Kun kerran sitä on kokeiltu, niin ei enää tehdä uudestaan samaa virhettä. Eli pysytään ilossa. Vanhus kautta iloa, rauhaa, pyhässä hengessä. Sitä Jumalan valtakunta, eikö niin? Eli siihen, mihin Herra sut kutsuu, ei se ole semmoinen ahdistava. Itse asiassa kun mä vastasin kutsuun palvelutyö, mä luulin, että se on yhtä ahdistusta, köyhyyttä, tuskaa, valitusta. Se oli niin kuin mun mielessä se kuva. Mä ajattelin, että Herra, jos on joku muu tie.
Mutta mä koko sydämestä antauduin. Ja sanoin, Herra, mä teen mitä sä haluat mun tekemään. Mutta tiedätkö, Jumalan kutsu, sen mukana tulee armo. Eli kysymys ei ole siitä, että sä vaan kiristelet hampaita joka päivä. Mutta tiedätkö, se vaatii sitä, että sä pidät sun sydämen. Sun sydän on niin kuin tulisia. Ja se, miten tulisiaan tulee toimia, on se, että siellä on tuli. Anna sen tulen syttyä. Anna Jumalan pyhän hengen tulen syttyä palamaan sun sydämessä. Äläkä anna, niin kuin vanhassa testamentissa puhuttiin siellä asumuksessa, ilmestysmajassa, että se tuli ei saa koskaan sammua sieltä Jumalan temppelistä. Niin ei tulisi koskaan myöskään meidän elämässä. Se tuli saa palaa. Sä näet jotain epäkohtia. Niin kuin mä sanoin, et sä voi kantaa koko Suomea sun omilla harteilla, mutta sä voit tehdä sen, mitä Jumala on kutsunut sut tekemään. Ja yhdessä me voidaan saada työ tehtyä. Koska Jeesus on edelleen seurakunnan pää ja kaiken tämän Herra, mitä hän Suomessa tällä hetkellä tekee. TV7 tekee oman osansa. Me halutaan tehdä innolla, palolla, armossa se, mitä Jumala on kutsunut meidät tekemään. Mä haluan haastaa sua mukaan tähän suunnitelmaan yhdessä Kristuksen ruumiissa Suomessa. Että me voidaan palavasti mennä. Ei ole mitään niin voimallista kuin seurakunta Suomessa. Mikään muu taho, yhdistys, liitto ei tule lähellekään sitä voimaa, mikä seurakunnalla on. Mutta yksi asia, mitä me tarvitaan, on intohimo. Halleluja. Hei. Ja tosiaan tässä ei ole nyt kysymys persoonallisuudesta eikä tunteellisuudesta, vaan se, että sä saat syttyä Jumalan tulesta ja mennä eteenpäin. Voitko sanoa amen? Halleluja. Kuinka moni näkee, että Suomessa on niin toivoa? Tiedätkö, oli monia tilanteita, kun me tultiin 15 vuotta sitten Suomeen, niin mä ajattelin vähän niin kuin profeetta vanhassa liitossa, että voiko nämä luut enää elää. Ja mä en sano sitä kriittisesti kenellekään muulle, mulla oli omien silmien kautta, kun mä näin sen. Me annettiin kaikkea, me kierrettiin Suomea, oltiin eri paikkakunnilla, mutta mä mietin, että miten tää voi kääntyä. Mutta mä tiesin, että Jumala oli antanut meille lupauksen. Mutta oikeasti nyt mulla on sellainen odotus, että Tampereella asiat kääntyy. Usein kun uutisia lukee, niin monia niistä tulee Tampereelta. Siellä sattuu ja tapahtuu. Jyväskylässä, Suomen suurissa yliopistokaupungeissa, missä tietyllä seuraava sukupolvi nousee Suomen päättäjiä, johtajia, yritysjohtajia. Tiedätkö, me saadaan nähdä Jumalan liike. Lahdessa, Lapissa, Rovaniemellä, Uudellamaalla, Keski-Suomessa, Keuruulla. Halleluja. Oulussa. Meillä on gaanalaisia vahvistuksia Oulussa. Mutta tiedätkö, se on pyhän hengen työ, että vaikka me ollaan aivan erilaisia, niin meillä on uskon yhteys. Meillä on yhteys Jeesuksen veren kautta. Ja meillä on yhteys pyhässä hengessä. Nostaa yhdessä seisomaan. Mä haluan, että kohotat sun kädet taivasta kohti. Mä haluan rukoilla tänä iltana, tämän lähetyksen päätteeksi. Jos sä oot janonen sun sydämestä, todella kaipaat sitä, että se tuli saa syttyä sun sydämessä, niin viritä sun usko palavaksi Jumalan sanan pohjalta. Tuu nälkäiseksi Herran puoleen samalla, kun tämä lähetys päättyy ja me toivotetaan hyvää yötä kaikille, jotka on ollut mukana tässä. Niin oikeasti, että oikeasti sellainen nälkä ja hieno ja kaipaus ja oikein huuto Jumalan puoleen voi kaikua läpi Suomen kodeista, että Herra koskettaa ihmisiä. Kiitos Herra. Kiitos Herra sun läsnäolosta. Jokaisen ylle. Ei ainoastaan tässä huoneessa, mutta myös kodeissa. Kiitos Herra, että sä vastaat meidän rukoukseen. Kiitos Herra, että sä sytytät pyhän hengen tulella Jeesuksen nimessä. Latediesetian talamanto ripasetia talamanto. Lessidie talamanto. Jos olet täyttynyt pyhällä hengellä, niin viritä palavaksi. Stir up the gift. Come on church. Stir up the gift. Viritä palavaksi. Latediesetian. Aika ottaa vastaan. Aika mennä eteenpäin. Aika astua siihen. Aika ei enää välinpitämättömyyttä. Ei enää penseyttä. Ei saamattomuutta.
Oh, se tiatalamante. Uskossa eteenpäin. Lessi diettelientolamantories. Lotarabasse tiatalamantole. Oh, satalamantole menteriesse terientolamandolamambaramando. Oh, satalamanteliesse teriento. Halleluja. Kohta sun kädet vielä näiden rukouspyyntöjen puoleen, rukoillaan yhdessä. Ja myös niitä, jotka on vielä tällä hetkellä linjoilla. Isä Jeesuksen nimessä. Sä näet jokaisen ihmisen, joka lähetti rukouspyynnön, joka soitti linjoilla, joka on nytkin puhelimessa. Herra, kiitos Herra, sun elämää muuttavasta voimasta. Jeesuksen nimessä me lähetetään sana. Tule terveeksi. Herra, täytä sun hengellä. Kiitos, että tuot sen luopiolapsen takaisin kotiin. Kiitos Herra, että eheytät perheitä avioliittoon. Kiitos Herra, että he saa täyttää sen kutsun. Että kaikki riippuvuudet, addiktiot, jokainen kirous murtuu sun omien elämästä. Ja he saa palvella sua ilolla vapaasti. Ja me saadaan kuulla Jeesuksen nimessä hyviä uutisia läpi Suomen. Sano mun kanssa vielä hyviä uutisia. Halleluja. Hei. Kuinka moni kokee sen Jumalan kutsun sun yllä? Mä en nyt tarkoita sitä, että sä oot välttämättä kutsuttu edes olemaan evankelista tai pastori, mutta sä koet sen, että Herra aidosti on kutsunut sut tekemään hänen valtakuntansa työtä sun omalla paikalla. Amen. Amen. Mantaries. Letidies. Letidieteriento dies satanaman tolemata. Latarabaka soto dietanaman tolemata. Lantedies tolaman talaman tolemase. Oh, halleluja. Halleluja. Jeesus. Jeesus. Terietanaman tolaman talaman tolaparaba. Koota sun kädet vielä taivasta kohti. Ota sitä sun vierustoveria sitä kädestä kiinni. Mä annetaan Herran koskettaa jokaista tässä paikassa. Kukaan ei lähde täältä ilman tulta kotiin. Ala vaan rukoilla, jos rukoilet hengessä, rukoile uusin kieli. Ala vaan rukoilla sen sun veljen sisaren puolesta. Lesse die talamanto rebassa talamanto. O se talianpudemante dies. Kiitos Herra, että sä poltat pois kaiken sen, mikä ei sinne kuulu. Kiitos Herra, että tuli, joka ei koskaan sammu saa syntää. Lessi dietalake dietalamantor. Lante rebesitia talamantore kessetedien. Mate de montoriessedien. Oh, satalamantoriessedien. Oh, la taracasetedien. Okilie talamantore mantories. Oh, satia talamantore mantore. Oh, satia talamantore mantore. Oh, satia talamantore. Oh, la mantalamandories. Ese dia talamantola mantore. Oh, talabandalabasseterion. Latvia satalamantora pakassa talamantora. Sano vielä, että halleluja. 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 Ja halleluja. Kuinka monelle täällä tän illan aikana Herra puhuu sulle jostain asiasta? Ehkä sun omasta elämästä, ehkä sun perheestä, avioliitosta, jostakin asioista. Heiluta kättä. Palvelutyöstä. Siitä yrityksestä, liiketoiminnasta, mitä Herra on sulle uskonut. Me ollaan palavia. Halleluja. Hei. Pelkästään se, että sulla on mikrofoni, se ei automaattisesti tarkoita sitä, että sä tuotat tuloksia. Tiedätkö, tavallinen ihminen, jonka sydämessä se tuli palaa, niin voi tuottaa valtavasti hyvää hedelmää. Amen. Yksi ihminen. Sitten monet niin sanotusti, joilla on joku asema, joka on niin kuin julkisuuden henkilö, niin ei välttämättä tuota minkäänlaista hedelmää.
Mutta mä uskon, että tästä joukosta tänä iltana tulee paljon hyvää hedelmää. Se mitä tapahtuu Jumalan läsnäolossa, kun me ollaan yhdessä, kun me kuullaan sanaa, me ollaan Pyhän Hengen läsnäolossa, ylistetään, kiitetään Herraa, palvotaan häntä. Niin on asioita, mitä Herra alkaa tehdä meidän sydämessä. Tietyllä kun me ollaan siinä Jumalan läsnäolossa, niin jotain alkaa tapahtua. Ja joskus meidän mielessä ajatellaan, että miksei Herra voi vaan niinku tehdä sitä ja sitten me voidaan vaan lähteä kotiin. Miksei voida tulla kello 19 ja kello 19.05 kotiin. Että eikö Herra voi vaan niinku ladata sitä. Mutta ainoa mitä mä voin sanoa, että Jumalan valtakunnan asiat ei toimi sillä lailla. Ne ei vaan toimi sormea napsauttamalla. Kun me ollaan kuninkaan läsnäolossa, niin asioita tapahtuu. Meidän prioriteetit alkaa muuttua. Nälkä alkaa kasvaa meidän sydämessä. Hengellinen nälkä, niin se kasvaa. Sitä kultivoidaan ja joka hetki se kasvaa. Ja me kaivataan enemmän ja enemmän sitä, mitä Jumalalla meille on. Se miten sä näet koko Suomen alkaa muuttua. Ennen sä olit tosi pessimistinen, se oli vaan negatiivisia. Aina tunteet tuli pinnalle siitä, mitä sä oot kokenut. Pettymyksiä, huonoja hetkiä, kohtaamisia. Mutta sitten kun sä oot Herran läsnäolossa, sä näet ihmiset eri lailla. Sä alat nähdä ihmiset niin kuin Jumala näkee ihmiset. Koska Jumala rakastaa ihmisiä. Sä lopetat sun naapureitten välttelyn. Sä odotat sitä, että hei, kiva nähdä. Ja sit sä voit kysyä, mitä sulle kuuluu. Amen. Mut se ei tapahdu sormia napsauttamalla. Samalla lailla kuin ne negatiiviset asiat, jotka on meidän elämässä, ei tapahdu hetkessä, vaan ne tapahtuu ajan myötä. Mutta kun me vietetään aikaa Jumalan läsnäolossa. Niin kuin Herra on laittanut mun sydämelle ainesosia, mitä liittyy uskon henkeen. Mitä me ollaan tällä viikolla jo puhuttu ja diilattu. Mä puhuin tänä aamuna keskittymisestä. Tänä iltana oli tää lähetys. Tää ilta oli erilainen, koska meillä oli kunnia olla TV7 livenä 2 tuntia. Ja me haluttiin palvella myös niinku tämän joukon lisäksi myös ihmisiä läpi Suomen. Ja puhuttiin palosta, palavuudesta, kiivaudesta Jumalan puoleen. Kun Jumalan läsnäolossa me muututaan. Voitko sanoa siihen amen? Kuinka moni on ihan ok siihen, että sä muutut? Kuinka moni ei suostu muuttumaan yhtään? Tällainen olen ja tällaiseksi jään. Ja tiedätkö, Jumalan läsnäolossa on semmoista ihmeellistä, että sä itse asiassa toivotat sen muutoksen tervetulleeksi. Hän niin kuin tekee työn meidän sydämessä ja sitten mä oon se, että Herra, tee mitä haluat. Mä en halua olla enää kärttynen. Mä en halua puhutaan enää mun vaimolle. Mä en halua enää valittaa mun aviomiehen. Herra, tee työ mun elämässä. Amen. Amen. Halleluja. Täällä sataa. Jumalan tuuli tulee puhaltamaan Pohjois-Lapista lähtien. Lappilaiset miehet Jumalan voiman alla. Lapin miehet voiman alla.
Mä en ikinä unohda sen saamelaisnaisen kommenttia mulle, kun mä pyysin sitä opettaa mulle vähän saamen kieltä. Ei sitä noin vaan opita. Keskustelu loppui siihen. Kiitos tästä. Olisi pitänyt varmaan jäädä Utsjoelle muutamaksi päiväksi lisää. Vähän pehmentynyt, että olisi auennut se saamen kieli mullekin. Mutta tiedätkö, suomalaiset on kallisarvoisia. Suomalaiset on kallisarvoisia. Amen. Turkulaisetkin. Mä ajattelin, että pitää mennä käymään Turussa kohta. Halleluja. Raumalaiset. Kuinka moni on käynyt Raumalla? Halleluja. Lateriesse terieta lamantarama. Halleluja. Hei. Halleluja. Koota sun kädet vielä taivasta kohta. Anna Herra oikeasti tehdä sun kohdalla se työ. Jetelieta lamanteriessa. Manteriessa taramanturiessa. Mantalakeriessa terieta lamanteriessa. Lantarabassa tarietta. Isä, mä pyydän sulta armoa jokaisen ylle tänä iltana. Että kukaan ei olisi vaan itsekkäiden ambitioiden viemänä. Että semmoset väärät vaikuttajat, tämän maailman vetovoima, ei vetäisi ketään. Itsekeskeisyys, itsekkyys. Vaan oman edun tavoittelu. Omat intressit, omat itsekkäät unelmat. Vaan Herra, että jokainen voisi mennä taivaallisen tuulen johdatta. Että Herra, sun rakkaus voisi liikuttaa meitä toimintaan, joka tuo esille aidon uskon hengen tässä maassa. Että me nähdään, että jokainen Suomen kunta tulee kosketetuksi. Kiitos Herra Lapista, kiitos Länsi-Suomesta, Itä-Suomesta, Keski-Suomesta, Pohjois-Suomesta, Etelä-Suomesta, Varsinais-Suomesta, Saarista, Ahvenanmaasta. Kiitos Herra sun armosta Suomen rajojen sisällä. Sä et ole unohtanut Suomea, vaan parhaat päivät on vielä tulossa. Kiitos Herra. Kiitos, että sä käytät tavallisia ihmisiä. Sä käytät tavallisia ihmisiä. Letidien tudaman tarapakasia tadamantu. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Letidien taramantarias. Kanteliessa tarapassa tadienta. Kiitos Herra taivaallisesta latauksesta. Jeesus. Kiitos Herra. Lateriessa tiriä talamantorekesi tietalamantodamantodamassa. Lateriessa todamantoda. Kiitos Herra. Lateriessa tiriä talakalamantodamassa. Letodiessa tiriä tulamanteliessa. Ateriessa. Kuussa talamantodiessa. Usa talamantolamantaraban. Letaraban. Just step forward. Letteriesse tiriä tulamantalamantodamantodamantoda. Boldness. Boldness. Letteriesse tiriä. Etiriä talamantodamantodamantoda. Matadiä tadapatadaban se talamantoda. Lataramantodamantoda. Hey David, you guys come. Let me pray for you.
Latore bossoti dietana mantala barabosota dietala mantola manta. Eterie seterie tola mantola barabaka seterieto. Jesus. Touch of God. Jesus' name. Leterie tala mantola baraba seteriete. Latore passatana mantirie satana manto. On tarapase. Jenna, astu vähän eteenpäin. Latore passa tuoden menteriesse, terien tuoda manterie talaman tolabas. Jesus! Latada passo tuodietta naman teda montoli vate katre. Leteri sotoda mantala mantola bam montoliam. Jesus! Letteriessa tada pakasti monto. Ottadiessa tada montola mata. Lanto repassa. Mä rukoilen, että se rakkaus ja usko löytää ilmaisun sun elämän kautta voimallisella tavalla. Että se sana ei jää hedelmättömäksi, vaan se saa aikaan sen, mitä varten se on lähetetty. Mä koin Jumalan myötätunnon meidän maata kohtaan. Mä koin Jumalan myötätunnon meidän maata kohtaan, mutta se vaatii radikaalia rakkautta ja radikaalia uskoa. Sä et voi lentää niin sanotusti tutkan alla ja ajatella, että Herra voi sua edelleen käyttää. Sut tullaan näkemään, sun ääni tullaan kuulemaan. Ja sun nimi tullaan tuntemaan. Ja jotkut ei tykkää siitä. Mutta se on osa sitä hintaa, mikä sun pitää maksaa. Se on osa sitä hintaa, mikä sun pitää maksaa. Pitää unohtaa mainehaitat. Ne on osana sun taivaallista työsopimusta. Mutta sen mukana tulee myös palkkiot. Sanon, että sen mukana tulee myös palkkiot. Amen. Joidenkin teidän nimi tullaan tuntemaan paikallisesti. Toisien nimi tullaan tuntemaan koko läänissä. Joidenkin teidän nimi tullaan tuntemaan kansainvälisestikin. Ei vain kansallisesti. Siihen ei kukaan sanonut aamen. Herra, eihän tämä ole minulla. Mutta se liittyy siihen kutsuun. Mutta se liittyy siihen, että sun pitää olla valmis laskemaan se sun maine alttarille. Koska jos he syytti Jeesusta, että hän ajoi vihollisen voiman kautta ulos pahoja henkiä, niin sä et ole parempi kuin sun mestari. Jos sä kuvittelet, että sä voit välttää kritiikin, niin sä itse asiassa olet ylpeä ja ajattelet olevasi parempi kuin Jeesus. Ja mä uskon, että meidän tulee elää puhdasta elämää. Jumala edessä, ihmisten edessä. Eli kysymys ei ole siitä, että sä saat syytteitä siitä, mitä sä oot tehnyt väärin. Vaan siitä, että sua syytetään, susta keksitään tarinoita, sua pilkataan, sua nimitetään tietyillä nimillä siitä syystä, että sä teet sen, mitä Jumala on kutsunut sut tekemään. Se on osa sitä hintaa, mikä meidän tulee olla valmiina maksamaan. Sano amen. Joku miettii mielessä, että tähän mennessä oli kaikki hyvää, mutta nyt meni vähän liian pitkä. Mutta ajattele, mitä sun Herra sai ottaa vastaan, mitä hän joutui syntisiltä ihmisiltä kuulemaan. Elämän Herra, suuri minä olen, Jumala kaikkivaltias, tuli ihmiseksi, ihmisten pilkattavaksi. Hänen, jonka kautta kaikki luotiin, niin luodut pilkkasi häntä. Kukaan meistä täällä, meillä on luojia, me ollaan vaan luotuja. Hän yksin on se luoja, me ollaan luotuja. Ja itse asiassa se on kunnia asia, että me saadaan kokea sitä samaa, mitä Jeesus koki, kun me ollaan täyttämässä sitä kutsua ja tehtävää, minkä Jeesus aloitti. Hinta on jo maksettu, mutta se sanoma tulee välittää ihmisille. Sano amen. Halleluja. Rakkaus
liikuttaa meitä. Rakkaus on se, mikä saa myös hengen lahjat toimimaan. Usko toimii rakkauden kautta. Ja sivubonuksena kaikille aviopareille voin vielä sanoa, että olkaa intohimoisia myös teidän avioliitossa. Älä suhtaudu sun puolisoon välinpitämättömästi tai itsestäänselvyytenä. Älä ajattele, että se sun vieressä oleva sun kumppani on sellainen, no sehän sanoo, että se minua rakastaa 28 vuotta sitten. Ei sitä tarvii joka vuosi toista. Vaan osoita oikeasti arvostusta, osoita semmoista innosta, hapaloa. Amen. Että meidän elämä voi olla aitoa, se voi olla rehellistä, todellista. Ja siinä voi olla... Ja joskus sun pitää niinku virittää se palavaksi. Se ympäristö ei ole välttämättä sellainen. Varsinkaan talvella, pakkasella. Niin sä kannat sitä liekkiä. Mä sanoin, että sä kannat sitä liekkiä. Halleluja! Laita sun käsi vielä sun vatsan päälle, koska siellä on se sammio. Herra, joidenkin sammio on melkein tyhjä. Ja mä pyydän, Herra auta. Herra auta. Anna jokainen astia täyttyä tänä iltana. Anna elävien vesien virtojen virrat. Myös ylistysryhmässä, Herra, auta. Auta myös ylistäjiä. Auta myös kokousavustajia. Auta myös mediatiimiä. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra, ohjaajasta, tuottajasta. Kiitos, Herra. Jätä kuitenkin kameramiehet rauhaan, kun ne on niin korkealla tuolla. Halleluja. Kiitos, Herra, kaikista hengellisen työn tekijöistä. Herra, nämä on sun palvelijoita. Herra, ne on antanut elämänsä. Kiitos, Herra, että meillä ei ole täällä yhtään ärtynyttä julistajaa. Ei yhtään vihasta hyvien uutisten välittäjää. Jos se on kohdannut katkeria ihmisiä, vihaisia tilanteita, sydäntä särkeviä tilanteita, selkään puukotuksia. Kiitos, Herra, että sammio saa täyttyä tänä iltana.